Osoita, niin mä heitän sit. Hei, mihin se hävis? Se on just tossa! Mä olin ihan varma siitä, että se oli täällä. Etkö sä huomannut sitä? No tossa on se äsken peruutteli. Mihin se katos nytte? Löydyn nyt. Hei, tossahan se on! Pingo! Missä? Tuolla menee! Mitä mä kadotan sen? Kato, tossa! Mene vähän lähemmäs! Ota! Tonne, joo! Hyvä! Yes, mä asuin siihen! Ei oo totta! Me saatiin plus 12! Plus 12 kokoinen rapu! Tää on niin mahtavaa! Hyvä! Jee! Yes. Hei, kato! Näytöllä vilahti toinen! Taasko? Hei, joo, odota! Tuolla menee! Ota toisen verran! Mä saan sen sillä!